Näemme tässä tavallisen kestomagneetin, jolla erotamme raudan ja alumiinin toisistaan. Rautaa on sakset ja naula. Alumiiniin ei tartu. Nämä on pudotettavat kappaleet. Näemme tässä telineessä molemmin puolin kaksi voimakasta magneettia, jotka aiheuttavat oikosulussa olevia pyörevirtoja putoavaan kappaleeseen, jonka kulku näin hidastuu. Magneetit ovat peräisin tietokoneen kovalevystä, joka liittyy myös lukupään liikuttamiseen. Näemme tässä myös kovalevyn lukupään lukituksen, joka on normaalisti lukittuna, kun kovalevy ei pyöri. Levy kun alkaa pyörimään, se aiheuttaa ilmavirran, joka painaa läppää, ja silloin lukupään lukitus aukeaa.